Metsässä on puita, niin kuin tämä komea kuusi tässä minun vieressäni. Jos halutaan tietää, että mikä on kuuselle hyvä kasvupaikka, eli missä me saadaan se tuottamaan sitä arvokasta puuta, jota metsänomistaja yleensä tavoittelee, niin meidän kannattaa katse suunnata vähän alaviistoon. Eli katsoa sitä, että mitä metsässä muuta kasvaa siellä puiden välissä. Meillä on Suomessa käytössä metsätyyppijärjestelmä, joka perustuu kuuteen tämmöiseen kasvupaikkaluokkaan. Ja silloin katsotaan pohjakerrosta, eli sammalia, sitten katsotaan kenttäkerrosta, eli varpuja ja ruohoja, ja sitten katsotaan vielä pensaskerrosta. Ja nämä ilmentävät sitä maaperän rehevyyttä, eli sitä puuntuotantopotentiaalia, mitä siellä maassa piilee. Tässä on ympärilläni tuoretta kangasta. Etelä-Suomessa sitä kutsutaan mustikkatyypin metsäksi. Ja se on Suomen yleisin metsätyyppi. Siinä kasvaa ihan hyvin sekä kuusi, mänty että koivu, että myöskin näiden muodostamat sekametsät. Mikä on tyypillistä tuoreelle kankaalle? No se, että tässä on yhtenäinen sammalpeite, se nähdään tässä. Ja täällä on nyt kaksi sammalta minulla tässä ihan näytillä. Tämä on kerrossammal, joka muodostaa joka vuosi uuden kerroksen, kun se kasvaa, ja sitten tämmöinen höyhenen näköinen sulkasammal. Ja nämä ovat hyvin yleisesti, ne varmaan vastaa suurimmasta osasta tämän metsän sammalkerroksesta. Sitten siellä on välissä vähän muitakin sammalia. Varpukerroksen ylivoimaisesti yleisin varpu on tässä mustikka, niin kuin tietysti voi arvatakin. Ja mustikka on tämmöinen heleän vihreä, varsinkin näin keskikesällä vielä. Ja se tosiaan peittää suurimman osan tästä kenttäkerroksesta. Täällä voisi olla myöskin metsätähteä ja oravanmarjaa, metsäimarretta. Että tässä osittain silloin, kun lähdetään etsimään sitä metsätyyppiä, niin katsotaan sitä yleisilmettä ja sitten tiettyjä lajeja sieltä etsitään ja katsotaan. Mutta keskihyvä puun kasvatuspaikka.